No niin, kohta on tämä kuorma käsitelty pois auton kyydistä. Viimeisiä viedään. On noin 10 minuuttia, kun tuo 20 kiintokuutioa on pois ja kauniisti pinoon aseteltu odottamaan polttopuiksi tulemista. Ja ne on niin sanotusti siinä. Sinne tukki koura asettuu paikalleen. Ja ohjaushytti laskeutuu alas. Ja näin se homma käy, kun sen osaa. Tässä oli tämä toinen otos. Ja jatkoa seuraa sitten taas seuraavilla kerroilla. Ja muistakaahan tilata subscribe Isan Finland. Hei hei.